Ehtoota, ystävät arvot. Ensin ei kuulunut monen kuukauden mitään ja sitten kahtena peräkkäisenä päivänä 2 kokkivideot. En voi sille mitään. Olen taiteilija. Jossain syvässä sisimmässä olen taiteilija. Kun ei ole inspiraatiota, ei voi mitään tehdä. Sitten kun sitä inspiraatiota alkaa pulppua, niin taas ei voi sille mitään. Pakko sille jotain tehdä. Tänään tehdään taas jotain kesäistä. Minulla on tässä kukkakaaleja. Siellä alkaa kiehua. Äänestä päättelen, alkaa kiehua vesi. Kattilassa en vielä tiedä miten tästä tulee, mutta jotain hyvää. Varotaan nyt jo, se kiehuu. Laitetaanpa kukkakaalit sinne kiehuvaan veteen ja 10 minuuttia korkeintaan. 10 minuuttia. Mutta hei, suola pitäisi sinne laittaa aika reilusti, koska tätä lientä me tarvitaan vielä ehkä. Liemestä tuli mieleen vanha vitsi, mitä joskus lapsena oli minun mielestä tosi hauska vitsi. Mies torilla myy keitettyjä kananmunia. 10 senttiä kappale, niin eräs ostaja tuli ja kysyi, että mitä sä maksat kun ostat niitä kananmunia? Ja hän sanoi, että minä maksan euron 10 munan kenosta. Sitten sä sanoi, että hei, 10 senttiä muna, niin sullehän ei jää mitään. Että sä myyt samalla hinnalla. Sä sanoi, että miten niin mitään? Minulle jää liemi. Se oli joskus lapsena tosi hauska vitsi. Okei, 10 minuuttia. Annetaan sitten sen olla siinä. Pannu. Rasva. Sipulia. Rakkaalla lapsella on monta nimeä. Sipuli, cebolla espanjaksi, cibula ukrainaksi tai sibale stadin kielellä. Sipuli paistuu siinä nyt ja en ole koskaan nähnyt tällaisia herkusieniä. En löytänyt tuoreita tuoreita herkusieniä kaupasta. Tai sitten en osannut etsiä. Löysin tällaiset. Se on aika lailla mysteeri, mitä sisältä löytyy, että onko kenties champignoneja vai ihan herkusieniä. Kohta näemme. Onko ne vihreitä? Champignoneja! Ihan herkusieniä, kansankielellä. Ne on kyllä hassun näköisiä. Tällaisia pieniä. Pieniä champignoneja. Hei, sibalet paistuu. Kukkakaali kiehuu. Ainaanko mä kannen vaikka. Mä haluan että sipulista tulisi sellainen oikein niinku kullanvärinen. Haluan. Noin. Tähän tullaan champignoneja. Noin. No kun ne on jo valmiita, oletan. Niitä ei tarvitse kuin ihan muutama minuuttia pyöritellä tässä. Vähän
rasvaa lisää. Kerronko mä jo mitä laitetaan? Mitä ruoka tulee? Et. En oo kerran. Sä kerroit, että et tiedä vielä. Mä sanoin sieltä korianderi ehkä liikaa. Puoluetta riittäisi. Hei! Niin. En ole kertonut. Olisiko se sittenkin kukkakaalis sosekeitto? Voisiko olla? Maybe. Maybe. Mä tiedän, että monet eivät tykkää korianterista. Monet eivät siedä sitä. Ja jopa kuulenkin nyt, kun Jossu sanoi, että ei, korianteri, hyi, sipuli, ei, korianteri, ei. Koko ajan lentää lattialla jotain. No, mutta jos ei, niin sitten ei. Voihan toki mä sanoisin, että tästä voi periaatteessa ottaa kaikki pois, paitsi kukkakaali, koska se on kukkakaali sosekeitto, niin ilman kukkakaalia se ei ehkä välttämättä onnistu. Kaikki muu voi ottaa pois. Tai no, en mä tiedä. Onko mä ihan koko paketti? Kyllä, eiks niin? Mehän tykkäämme korianterista. Sitten korianteri georgian kieltä, en tiedä, venäjäksi sanotaan kinzai ja mä luulen, että se on georgian kielestä. Se kuulostaa samalta kuin kinzmarauli. Meidän lempigeorgialainen viini. Se on niin kuin ja taas lattialla. Koko ajan. Ei mitään käytöstapoja. Noin. Sitten tiedätkö mitä seuraavaksi tulee? Seuraavaksi anna vähän valaa. Valaako sipulia, sanoo pohjolalaiset. Joo. Onko se ihan välttämätön valkosipuli? Luulis. Kyllä. Minä sanon, että ihan ehdoton. Ei sitä ilman valkosipulia voi tehdä. Ei. Parempi olla tekemättä. Ja valkosipulia voi leikata ihan miten vaan. Ei tässä ole mitään niin. Ihan tarkeasti. Noin. Tommi. Ai, jos kamera osaisi välittää niitä tuoksuja. Ai. Oh! Tässä valkosipuli alkaa nyt tässä. Tuoksuu. Wah, mamajan! No. Kauanko meillä on ollut? Ei kukkakaali. Kauanko se on ollut meillä tässä? On kyllä 10 minuuttia mennyt. Onko? On. No niin, sitten. Minä haluan kokeilla. Kyllä se on ihan siinä harasu. Mun pitää keksiä mihin mä kaapaisin ton liemen, koska ehkä me tarvitsemme sitä vielä. Olisiko se vaikka tämä? Ihan suosiolla kaada kuitenkin vähän sekaisin, koska se tuo ei.
ei välttämättä teho. Mikä se on ihan kansankielellä? Sauvasekotin. Sauvasekotin kansankielellä. Seken kielellä se on se on haluaako mun rakas kameramies sitä ihan suaveksi? Suave on espanjaksi sellainen niinku tosi elegante. Elegante, sellainen tosi pehmeä. Karkea. Pikkasen vettä. Nestettä. Haluat ehkä ihan siis samettiseksi. Sitten. Kermaa. Kermaa. Tulee toinenkin. Kyllä. Ihan toinenkin tulee. Sinne. Tässä on paljonko tässä yhdessä? 2,5 desiä. Tuo ihan oli, kukkakaali oli sellainen ihan keskikokoinen. Vähän niinku seken pään kokoinen. Olisiko vähän pienempi? Vähän pienempi. Jos se on sun pään kokoinen, sitten se on ollut iso. Haluatko sanoa, että mulla on iso pää? Koko 5,9. Piti yhden videon tehdä Espanjassa ja me tehtiin sen. Siinä meinas paha koko keittiö ja sitten koko video muuten oli, sekin oli vaaka-asennossa näin. Jostakin syystä, en tiedä miksi, yleensä se toimii ihan hyvin kun kuvataan näin, mutta jostakin syystä silloin se, oliko se... Sangria. Niin, just näin. Että Peter aina sanoo meille, jos jotain Espanjassa menee pieleen, niin sanoo, että se on sangriasta. Se on sangriasta. No niin, sitten me laitetaan sinne aurajuustoa. Jostakin syystä musta tuntuu, että aurajuusto on erinomainen tähän juttuun. Kameramiehelle ensin. Kameramies ottaa maistiaisia. Sitten sekin ottaa maistiaisia. Onko ihan siis oikein hetki sanoa, että jos ette välitä aurajuustosta? Kyllä pärjää ilmankin. Kunhan se kukkakaali jää. Niin ja tietysti kermaakin vaihtaa rasvattomaksi maidoksi vaikka. No voi, en mä tiedä voiko sitä syödä, mutta kyllähän se tehdä voi. Tai mä luulen, että riittää. Koska liika on liika. Ja haluan tietää, että paljonko tässä suolaa. Tarvitaanko tänne suolaa lisää? Mun mielestä ei tarvitse. Maista sä.
Ei tarvi. Ei. Olisiko vielä aurajuustoa? No mulle tuli suuhun palanen kyllä, en tiedä. Tuli palanen? Ihan palanen, joo. Eli siis mä vain huonosti sekoitan sitä. Mä kyllä laitaisin tänne Mie kyllä laitaisin vielä vähän sen Hei! Chileä. Ei. Mä laitan chiliä. Ois pitänyt tietysti, ois pitänyt laittaa chiliä pannuun. Silloin kun laitoin sipulit. Ja paistan sipulia ja chiliä, sitten chili pois. Ja sitten herkusieniä tonne. Mutta minkäs nyt voi? Hei. Oho. Nyt herkusienet lähtee sinne. Kaikenen korianterinen ja sipulinen ja valkosipulinen. Mä sanoisin, että pitäisi olla hyvä. Ei se voi olla. Noniin, jälleen kerran, jos seke ei olisi höpöttänyt, tähän menisi korkeintaan 15 minuuttia, mutta kun seke on sellaisia höpö-höpö-tyyppejä. 21. 21. Eli 6 minuuttia se on vain Mutta hei, ystävät armaat. Annetaan sekelle aplodit, annetaan hei kameramiehelle aplodit ja kiitos. Kiitos ja näkemistä.